Rakentajan kalenteri on ollut mukana rakentamassa Suomea koko sen itsenäisyyden ajan. Rakentajan kalenteri syntyi tarpeesta luoda povitaskuun mahtuva ja vuosittain ilmestyvä matrikkeli Suomessa toimivista rakennustekniikoista. Kalenterin toisena tehtävänä oli edistää rakentamisen tietoa ajankohtaisilla artikkeleilla, taulukoilla ja muulla käsikirjatiedolla. 1920-luvulla betonirakenteet alkoivat korvata puu- sekä teräs- ja tiilirakenteiset kerrostalojen välipohjat. Rakentajan kalenteri seurasi valppaasti kehitystä. Kalenteri sisälsi myös perustietoa eri koneista ja piirustusmerkintöjä. 1930-luvulla kehitettiin uudet rakennusmateriaalit, kuten lasitiili ja kipsilevyt. Sähköliedet ja jääkaapit tulivat valmistuotteena koteihin. Rakennusala oli siirtymässä teolliseen tuotantoon, joka näkyy myös kalenterin artikkeleissa ja taulukoissa. Sotavuosina tuli tärkeäksi rakentaa väestönsuojia, joista oli vuoden 1940 kalenterissa laaja ohjeisto. Rakennustekniikka kehittyi ja kalenteri ilmestyi keskeytyksettä sotavuosina. 1950-luvulla kalenteri oli saavuttanut vakiintuneen aseman rakennesuunnittelun oppikirjana alan opiskelijoille. Keskeisenä teemana oli betonitekniikka. Taulukot olivat tärkeitä, koska rakenteita laskettiin laskutikulla. 1960-80-luvulla rakennusalalle koulutettiin aiempaa verrattuna moninkertainen asiantuntijajoukko. Tämä näkyy kalenterissa erityisesti hakemistoosuuden kasvuna. Myös tekniset osat kasvoivat niin laajoiksi, että kalenteri jaettiin kahtia käsikirjaksi ja hakemistoksi. 1990-luvulla kalenterin sisältöä hallitsivat uudet rakennustekniikat ja rakennusalan kehityssuunnat. 2010-luvulla kalenteri mukautuu digitaaliseen maailmaan paperiversion rinnalle tuodulla verkkopalvelulla ja e-kirjalla. Rakentajan kalenteri mahtuu taas rakennusalan ammattilaisen povitaskuun. Rakentajan kalenteri on ilmestynyt nyt 100 kertaa. Se on edelleen teoriaa ja käytäntöä yhdistelevä, kokemuksia ja tutkimuksia jakava sekä hyvää rakentamista kannustavalla tavalla esittelevä teos.